Hälytyskeskus. Onko palokunta? Kyllä on. Oletko Itkoniemen kavulla, niin Juuttan kavun ja Itkoniemen kavun kulmassa, niin on tiessä putkipohki ja tulee vettä valtavasti, aatotallit täynnä ja kaikki. Juuttan kavun ja Itkoniemen kavun kulmassa. Niin, että minkä tässä on soitellut sen kummempaa. Sillä on melko monen vuoto. Joo. Pitkin. Ilmoitetaan se eteenpäin. Täh? Ilmoitetaan se eteenpäin. Pieni hetki. Nopeasti, sillä on niin paljon tullut aatotalli vettä, sillä on aatot ummassa ja kaikki. Selvä. 3 metrin matkalta potki on pohki ja tulee vettä paljon pitkin katuja. Juuttan kavun ja Itkoniemen kavun. Itkoniemen katu 19 ja Juuttan kavu siinä kolma. Että se on niinku Itkoniemen puolella enemmän se, mut kyllä se näkyy. Selvä. Nopeasti. Nopeasti, selvä. Voi hyvä. Hälytyskeskus. Onko palokunta? Kyllä on. Tulkii perkele häkkiin, että haijoo koko talotella veen pääsemus. Ottakaa niin monta ruiskuaattelun särkynen ovet ja talo ja alakerta on sortuu koko talo, ettekä tuo kuulta äsken soitin jo peille. Kyllä. Ja palokunta on tulossa. Pankee pillit huutamaan ja helvetin äkkiä, täällä on hätää nyt. Selvä. Ja on soitettu jo monta kertoo teille. Selvä, palokunta on tulossa. Perkele häkkiä nyt minun Selvä, palokunta on tulossa. Pillit huutamaan, uskokee nyt minulla. Ja häkkiä. Selvä. Hälytyskeskus Kuopio. Tuo Itkoniemen kavun Juuttan kavun kulmasta. Nee. Tuleeko se pala-autoa tänne? Kyllä Tää putki poikki. Kyllä Täällä on niin paljon vettä koko seutu täynnä, että Kyllä lähtekää tulemaan ja äkkiä. Kun on tulossa. Selvä. Hälytyskeskus Kuopio. Onko palokunnassa? No on. No nukuttako tuo nyt siellä? Vai miten te tiedätte, kun 3-5 kertaa jo soitettu? Kyllä tuossa. Itkoniemen Juuttaan kakoloma, että on tosi hätää nyt. No kun se on tulossa. Tulkaa nyt perkele, se vaan pittikö nyt tulla hakemaan sieltä. Saatana, meillä on nyt hätää tosiaan ja ruiskumoottorin ottakin ja kaikki helvetin mukaan talo sortuu jo. No on tulossa. On tulossa perkele, mutta tässä on jo puoli tuntia odotettu. Täällä tulee lehteen, teillä saattaa olla ja lehtimiehet soitetaan nyt. No soita. Tuhtotti. Hälytyskeskus. No onko se palokunnalla? On, kyllä. No onko tänne Itkoniemelle tulossa kettä? Sinne on tulossa auto ja tulee varmasti ihan heti. Ihan heti. Kuulkaa kun puolta jo soiteltu. Milläkö se ihan heti jo? Se on tulossa sinne matkalla. Ei näe tulovan perkele. Ja poliisit soittakaa kanssa yksittäisiltä. Tänne tarvitaan hirveästi voimia nyt. Poliisit on sinne tulossa. No on sinnittu. Nyt ja sanomalehtimiehet. Joo. Soittakaa ne kanssa sieltä, että minun tarvit tässä. Ihan totta. Ja vakuutusyhtiötä kaikki nyt paikalle. Joo, kyllä. Nyt on katastrofin juttu, ymmärrättekö? Joo. Niin minä sanon, että otetaan täällä vielä lisää. Ei tänne tule ketään. Perkele nyt olleen kaupunki ei saa palokuntoa. Perkele nyt.